Moi, mun nimi on Sanni ja tänään mä ajattelin tehdä näitä kiharoita suoristusraudalla, kun multa on pyydelty sitä vähän. Eli joo, harjataan ihan normaalilla glitterin harjalla. Näin. Sitten laitetaan toi rauta lämpenemään. Mulla on tää Remingtonin normaali tämmönen suoristusrauta. Käy mikä vaan. En oo niin asiantuntija tässä nyt. Sitten Redken, ihan tuolta kampaamosta, tämmöstä lämpöainetta, mikä estää hiuksia vaurioitumasta. Sitä suihkutetaan vain jonkun verran tähän. Mä ainakin yleensä sit harjaan vielä tähän päälle. Nyt se vähän meni silmään. Ouch. Näin. Näetteköhän tässä jotain. Sitten nyt tää rauta on lämmin. Otetaan tästä tämmönen pieni. Tulee parempi kun ottaa pienempi. Mä en nyt jaksa ottaa. Jos haluaa tosi hyviä kiharoita, jotka pysyy tosi kauan, kannattaa ottaa silleen kerroksittain, että ottaa tästä päältä nämä hiukset tänne kiinni laittaa alla ja silleen. Mut siis joo, eli otetaan tästä jostain puolesta välistä kiinni. Käännetään tonne ulospäin. Ja sitten pikkuhiljaa vedetään. Mitä hitaammin vetää, niin sitä paremmat kiharot saa. Ja näitä ei hirveästi kannata puristaa yhteen. Ja tuli tommoset. Tämä voi ottaa täältä. Seuraava. Ei, tästä pyöräytetään. Nyt se meni vähän pikaa. Eikä kannata hirveästi niinku katkonaisesti vetää sitä, koska sit niistä tulee se näkyy siinä hiuksessa. Niinku mulla kävi just tänään. Eilen. Kun mä tein. Niin siihen tuli. Joo, mä nyt tässä kovin hyvä. Laitetaan tänne puolelle vähän tätä ainetta. Harjataan. Ja sitten anteeksi toi kamera nyt sekoo vähän. Noniin. Tästä kiinni. Käännetään ulospäin ja vedetään. Siitä tulee kiva. Taas näkyy tommonen kattuvaa. Just tommonen, ei se näykään siinä kyllä. Sen tulee niinku tommonen, jos silleen katkonaisesti vetää, niin tulee just sellainen niinku. Tämmönen tässäkin on vähän tämmönen nyppylä. Varmaan te ootte vähän parempiakin vetää näitä kiharoita kuin minä, mut. Joo, mä tiedän, mun hiuksetkin on hirveässä kunnossa, vähän likaset. Miksi tonne jää koko ajan tommoset tyhmät? Joo, mulla ei sovi kiharat koko hyvin. Yritetään tää lisää ja hiuksia. Noin, käännetään ja vedetään. Hitaasti. Näin. En mä varmaan enempää jaksa tehdä niitä, kun mä kuitenkaan jätän niitä. Sitten täältä otetaan tämmönen kampa vaikka. Täältä kiharoiden alta. Täältä ihan juuresta. Vähän tuperataan. Tuperaus vaan katkoo aika paljon hiuksia, mut joten sitä ei kannata tehdä kovin usein. Näin. Et tulee vähän tämmöset hiukset, tämmöset kohonneemmat. Mulla on täällä jotain. Noniin. Noin. Joo, tulee hirveä nyt. Koska mulla on vähän kiire.
vähän menoa tossa. Niin. Ehkä täällä puolella. Sitten nyt ne ei pysy mua kovin kauan, nytkin on vähän lähtenyt. Niihin kannattaa ottaa sitten, no ennen tupeerausta, voi ottaa vähän tänne lakkaa ja sitten kun on tehnyt koko hiukset tai silleen, niin sitten tänne lakkaa. Mulla ottakas. Joo, eli mulla on tämmöstä ihan seppälän. Se on parempaa se, jos on se seppälän liila tämmönen. Ihan normaali hiuslakka. Se on paljon pitävämpää, mutta nyt sain tän lahjaksi, niin käytän tätä sitten. Eipä tässä muuta sitten varmaan. Laittakaa kommentteja, mistä te haluaisitte, että mä teen videon.